Aja, ootteko te valmiit? All right, people. Let's search this dump and get out of here ASAP. Tilanne on siis se. Lähetään anarkistit bootleggiin. Valotaanko gamei? Pääsit maistamaan muskarin. Fuh, buu. Ai. Ha! 5 sekuntia. You dead, baby. 5, 4. Azar ja Jedi. Mä sanon, veli. En tarvii suhteen muille muuta kuin harmii. Box, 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 et pää aina vartii. Vittu video pelkää tänne se skarvi. Luuleksit kultainen puska mua hämää. Squadille sano käyntua, ei hätää. Pakataan tias kuun vieressä dävää. Oot ihan susi, vittu huomme vai tänään. Tupla putkis, ihan skutsis. Vapaa vietis, meil paljon suuntis. Enkäs mä nyt viesti se haukkumaan puntiks. Se on mekin viimeinen, mä kuulet ekan huntis. Jonne ei muista, aika ennen titteli. Ihan yksi, ihan mitä toveri. Juk, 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 et tuo mulle poveri. Minigunin tuo, siis koskoa ja kovesi. Ai, siinä oli alkumähinät, veli. Nyt sä pääsit maistaa sitä oikein paskaa. Nyt on tulos oikeeta paskaa. Ei tullu sulle voittoa taaskaan. Älä joinaa muu aikaa haaskaan. Sun mikki ääni mun hermoja raastaa. Pussi on täynnä, tähtä ku häyhä. Oliks se Juhani vai nöyrä, mäyrä? Mulla on vaan nage, sitä mä käytän. Mies halu dikkii, sitä mä näytän. Boy, se ottaa ja imee. Ime. Ja vähän mausteeks limee. Ei.